3, 2, 1. Aja. Vasen täys. Vasen täys, pitkä, 200. Oikein nopea, 7. Vasen täys, 100. Yli, oikea laita. Ja vasen nopea, 100. Nyppy. Oikein helppo, kirraa, 180. Hyppy, 100. Vasen helppo. Yli, 140. Oikea eri, 120. Huomio, vasen nopea, kirraa, 100. Suoraksi. Oikein nopea, älä, 8. Oikein helppo, pitkä. Hyppy, 350. Vasen laita, yli, 200. Huomio, chicane oikealta, 100. Oikein täys. Suoraksi, 8. Vasen nopea, pitkä. Aukee. Yli. Vasen helppo, 7. Oikein eri. Pomppu, 100. Vasen K. Nyppy, heti, oikein nopea, pitkä, 8. Vasen hidas. Plus. Ja oikein eri, 5. Oikein nopea, älä. Yli, vasen laita. Oikein eri. Huomio, yli, heti, vasen nopea, kopenee, suoraksi. Oikein nopea, ja. Nyppy, heti, oikein K, pitkä. Vasen helppo, leikkaa. Yli, ja oikein eri, 4. Hyppy, oikein laita, vasen helppo, 6. Vasen K, älä. Vasen 90, älä, 4. Nyppy, heti, vasen eri, älä. Ja oikein 90, älä, 5. Pomppu, heti, vasen 90, 7. Vasen täys, heti, hyppy, 160. Oikein nopea, leikkaa, 150. Vasen helppo, ja hyppy. Vasen täys, 8. Oikein helppo. Huomio, hyppy. Hyppy, 6. Oikein eri, kapenee, heti, vasen nopea, hyppy, 160. Oikein täys, pitkä, 7. Suoraksi, heti, hyppy, pomppu, 140. Vasen täys. Hyppy, 120. Oikein nopea, älä, 180. Oikein eri, kirraa. Vasen eri, pitkä, 8. Huomio, hyppy, 100. Oikein nopea, kapenee, silta, 140. Oikein helppo, pitkä, 6, hyppy, huomio. Vasen nopea, 200. Oikein eri, pitkä, 8.
Vasen täys, 7. Vasen hidas kapenee, vasen täys. Oikein helppo, 120. Hyppy heti, oikein eri, vasen helppo, 6. Vasen helppo, kapenee. Oikein eri ja vasen eri, leikkaa, 6. Oikein täys, 5. Vasen täys ja yli, 8. Vasen 90, 6. Vasen K ja oikein hidas, aukee. Maali.